Boys! Kiitos! Eli me ollaan täällä Pyynikillä ja taustalla on käynnissä mielenosoitus ja autoja ja ihmisiä ja kuhinaa. Ja, käynnissä on siis komisario Koskinen sarjan 3. kauden kuvaukset ja 2 edellistä kautta on ollut ihan tosi hittejä. Ja täällä olen komisario Koskisen luojan, isän, kaverin, kirjailija Seppo Jokisen kanssa. Mikä sä olet? Oletko sä luoja vai kirjailija vai isä vai kaveri vai... No kaveri ainakin on, että tuskin olisin näin monta kirjaa kirjoittanut. Kirjailija, kaikkea tota. Kyllä se on ihan mun omasta rikollisesta mielikuvituksesta nämä kaikki tota syntynyt, että sillä tavalla voi sanoa myös luojaksi. Kuinka tässä on näin käynyt? 27 kirjaa on tullut ja luin jostakin, että näin ei pitänyt alun perin käydä, että piti tulla yksi kirja ja Koskinenkaan ei oikeastaan ollut siinä ihan niin kuin pääasia. Että. Joo, se ensimmäinen kirja, niin Siimamies, jonka kustantaja sitten muutti muotoon Koskinen ja Siimamies, niin se tosiaan oli tarkoitus olla enemmänkin semmoinen lähiöromaani Hervannasta, missä mä asun. Että mulla ei ollut tarkoitus mitään sarjaa aloittaa. Siinä oli, mä olin suunnitellut, että se poliisi on siinä sivuosassa. Siinä oli pääosassa yksi huoltaja isä, joka menettää ainoan tyttärensä väkivallan uhrina. Mutta se ja tämä isä niin ei luota siihen poliisin työhön ja lähtee itse etsiä sitä tyttärensä murhaajaa, ja kun luulee löytäneensä sellaisen, niin lähtee semmoiselle epätoivoiselle kosto- ja hyvityksen tielle. Ja tämä oli niin kuin se alkuperäinen ajatus, ja se poliisi oli enemmän, että käy välillä juttelemassa, ja tämä isä käy poliisilaitoksella, mutta mitä pitempään mä kirjoitin, niin se lähti kasvaan tämä poliisi. Sille tuli perhe. Mä rupesin kirjoittaa enemmän niin kuin hänen näkökulmastaan. Ja loppua kohden siitä tuli, no oikeastaan toinen päähenkilö. Kyllä se oli myös sen isän monittama ja vaihdan siinä näkökulmia. Ja se nimikin Koskinen, niin se syntyi, että sen pitää olla joku tavallinen suomalainen nimi. Että Koskinen on hyvä ja en mä sitä sen enempää miettinyt. Ja kyllä... Mä oon sanonut monelta tämmöiseltä kotikutoiselta Freudilta, että kyllä siinä pitää jotain häikkää olla, kun on 2 virtaavaa vettä, joki ja koski. Mutta ei se mennyt niin, se tuli ihan vaan tuosta ensimmäinen oikeastaan, mikä mielet. Mutta se on ollut hyvä nimi. Siinä on semmoinen foneettinen sointu sitten, kun se oli aluksi rikosylikonstaapeli Koskinen. 3. kirjassa mä yleensin sitten komisarioksi. Tämä on hyvä tyyppi, kyllä tämä voi ylentää. Ja se komisario Koskinen, se sointuu paremmin kuin joku komisario Mäkinen tai niin edelleen. Sillä lailla. Ja se ensimmäinen kirja oli tarkoitus olla oma itsenäinen. Niin kuin romaani. Mutta sitten kun tämä poliisi otti sen pääroolin, niin ajattelin, että mä kirjoitan peräti 3 niitä. Että se olisi vähän niin kuin semmoinen Koskis-trilogia. Mutta sitten ne sai niin hyvän vastaanoton, että mä ajattelin, että mä tuplaan, mä kirjoitan 6 niitä. Että se olisi vähän niin kuin Koskis-sixpack. No sitten mä sain sen johtolankapalkkinoon. Lukijoita tuli lisää, niin ei tässä nyt lypsävää lehmää kannata tappaa. Ja ajattelin tuplaa vielä kerran, että se on sitten niin kuin 12 Koskis-mäyräkoira. Taas mä olin jo niin koukussa, että mä oon sanonut lopettaa. Mä ajattelin rohkeasti, että tuplaa vielä, että 24 koko Koskiskoria. Ja no nyt huhtikuun alussa ilmestyy 28. Että mä en ole enää uskaltanut sitä enää tuplata. Väkisin tulee tämä komisario eläkeikä jossain vaiheessa.
kuulostaa oikein hyvältä. Paitsi näitä kirjoja, niin Koskista on nähty myös ja kuultu radiossa kuunnelmana ja on nähty erilaisilla teatterilavoilla ja elokuvateatterissakin on nähty ja nyt tosiaan täällä näin telkkarisarjana. Minkälaisia nämä erilaiset formaatit on niin kuin kirjailijan kannalta katsottuna? On se sikäli hienoa, että siinä saa Koskinen aina niin kuin uuden elämän ja nämä henkilöt, nämä vakihenkilöt, että ne on aina omanlaisia tietysti. Ja mulla on ollut tosi hyvä onni saada hyvät näyttelijät esimerkiksi Työväen teatterissa Pentti Helio, loistava Koskina ja nyt Eero Aho. Ne saa jokaisen näyttelijän myötä niin kuin sen uuden elämän ja se on niin hieno katsoa sitä omaa Koskistansa aina niin kuin erilaisena. Kumminkin se perustarina on mun tekemä, mutta aina se tuo jotain uutta siihen, totta kai. Sä oot itsekin käsikirjoittanut joitain näistä, tai ollut mukana käsikirjoittamassa, ja sitten toisissa on ihan ollut oma käsikirjoittaja. Niin mikä on semmoinen kirjailija ja käsikirjoittajan rooli, tai millaista yhteistyötä, tai tuleeko vääntämistä, ja uskallatko antaa vapaat kädet? Millaista se on kirjailijana? No viime kesänä oli Tampereen Komediateatterissa. Panu Raipian kanssa tehtiin sillä tavalla, että mä kirjoitin ensin koko tarina yksi, niin kuin ihan kuin proosamuodossa. Mutta tietysti ihan niin samalla tavalla kuin romaani, että sitä Koskisen sisäistä maailmaa. Se on vaikea näyttämällä siirtää sellaisenaan. Sitten Panu dramatisoi sitä ja me pidettiin aina palaveria ja istuttiin pitkään ja tuumailtiin. Ja hyvässä yhteistyössä. Heti alusta asti oli semmoinen keskinäinen sopimus, että ollaan sitten rehellisiä toisille, että jos ihan metsään mennään, niin sanoo suoraan. Ja mähän menin aluksi ihan metsään ensimmäinen versio, mutta se olisi tuomittu epäonnistua. Kyllä siinä pitää olla tosi avoja sanoa suoraankin, ettei tule mitään. Mutta sitten niin kuin tämä TV-sarja, niin tähän on dramatisoinut Riku Suokas ja Heikki Syrjä, niin mä en ole juurikaan puuttunut sitä. Ainoastaan on tarkastanut ne käsikirjoitukset ja hyväksi todennut. Ihan pari huomautusta on joutunut tekemään. Mä en ole siinä suhteessa mustasukkainen tekstilleni, että kun mä tiedän kuinka erilainen formaatti se on, siis kirjoitettu kirja ja sarjoiksi muodostettu sitten TV-juttu, niin en mä lähde ollenkaan siinä sitten, kunhan se tarina pysyy mun tarinana. Että voidaan joutua vaihtamaan miljöitä ja jonkin verran tapahtumiakin, miten se dramatisointi toimii, mutta perustarina on jokaisessa kirjassa muun ja se riittää mulle. Tunnistat Koskisen jokaisesta? Kyllä ehdottomasti. Joo. Ja tuntuu, että mitä pitemmällä tämäkin sarja on edennyt, niin sitä enemmän se Koskinen on mun Koskissa. Niin samaten nämä muut henkilöt, Ulla Lundelin, on kyllä löytänyt se oikein Ullon, mikä mun kirjoissa on. Eli me ollaan tässä aamulla nähty jo, kuinka dronella on kuvattu täällä upeita maisemia ja pitkin täällä Pispalan harjua ja sitten Tampereelta on tullut myös tosi paljon upeita kuvia tässä näin. Tunnistatko tästä komisario Koskisen Tampereen? Millainen on Koskisen Tampere? Kyllä tunnistan hyvin. Koskinen on syntyperäinen tamperelainen ja mä kuvaan kirjoissani myös sitä kaupungin kehittymistä, kasvamista, kansainvälistymistä, että Koskinen elää sen mukaan. Sitten siellä on jotakin sivuhenkilöitä Koskisen omassa tiimissä, jotka ei kaikesta aina tykkää ja sitä tulee hauskaa debattia sitten siihen, että yksi rikosylikoostaapeli, kun ratikka ei kulje ihan hänen ovensa edestä, niin sitten vastustaa sitä ja tämmöistä
ihan tyypillistä semmoista tamperelaista läppää. Ei aina olla niin tosissaan ja se on vähän semmoista tamperelaista vaatimattomuutta. Ei tehdä numero, eihän me tänne nyt mitään raatikkoa tämmöistä tavallista. Että sillä lailla mä oon kuvannut sitä kehitystä. Että aika paljon semmoisen keskinäisen dialogin kahvihuone juttelun kanssa. Mä oon sanonut muuten poliiseilta palautetta, että niistä on kaikista mukavinta lukea. Se on niin terapeuttista se niiden lukeminen, se just näitä, tämän tiimin yhteisöönkin. Että se on luottamuksellista, mutta se on myös semmoista pientä toisen semmoista, miten sen sanoisi, ei nokkimista, vaan semmoista pientä vitsailua, mitä nyt pitkään toisensa tunteneet ihmiset ja työtoverit uskaltaa tehdä. Mistä sulla on niin hyvät inside-jutut ja mistä sä tiedät niin hyvin tämän poliisin toiminnan? Niin, tiedänkö mä sitä hyvin. Mulla siinä ensimmäistä kirjaa, kun kirjoitin, niin en todellakaan tiennyt poliisihommasta mitään. Ja kun mä sain sen käsikirjoituksen valmiiksi, niin mä tiesin, että mun täytyy ottaa selvää tästä poliisin työstä, että vaikka mä kirjoittaisin kuinka hyvän kirjan tahansa, mutta jos siinä on poliisin työssä asiavirheitä, niin se romuttaa sen koko homma. Ja muistin sitten, että mulla oli yksi armeijan aikainen kaveri Tampereella rikosylikonstaapelina. Hän sitten tarkasti tämän käsikirjoituksen, korjaili sitä, mutta sen lisäksi mä sain sitten hältä paljon oppia poliisin työstä. Hän kutsui yhtenä sunnuntaina, soitti, että tuppa käymään, että täällä on hiljasta. Ja sain siellä Sorin poliisitalolla sitten kiertää Sorin kadun poliisitalolla. Ja esimerkiksi teknisessä tutkintakeskuksessa niin sormenjälkiä ottamista kaikkia, niin siinä oli niin suuri hyöty, että mä ikuisesti kiitollinen tällä kaverilla. Ja muistan aina mainita hänet kaikissa yhteyksissä. Ja sen lisäksi me juteltiin paljon poliisin työstä. Ja mä sain sitä poliisin käyttämää terminologiaa opi. Ja se tekee sitä uskottavuutta. Ja samaten sitä slangia, poliisislangia. Se oli hauska, kun mä sitten rupesin käymään kirjailija vierailulla kirjastossa ja muissa, niin ihmiset yllättyivät, että enkö mä olekaan poliisi. Niin silloin mä tiesin, että mä oon onnistunut siinä kuvauksessa. Samaten parissa lehdessä siihen 90-luvulla oli paljon enemmän, kirjoitti tämmöiset paikallislehdekin eri puolilla Suomea, niin kirja-arvosteluja, niin ihmeteltiin, että pitääkö jokaisen rikospoliisin kirjoittaa oma dekkari. Ei vain verrata, että se ottaa selvää mun ammatista. Koskinen näiden kirjojen kuluessa tapaa hyvin monenlaisia ihmisiä ja hyvin monenlaisia kohtaloita tulee hänen eteensä. On työttömyyttä, on perheväkivaltaa, aika surullisia asioita, toki myös iloa ja ihanuutta, mutta nämä on myös aika yhteiskunnallisia kirjoja. Eli kun ajattelee, että monen kirjan kuluessa ja niin kuin pitkän ajan kuluessa Koskinen ja myös niin kuin yhteiskunta on muuttunut ja kehittynyt. Pidätkö sä itseäsi yhteiskunnallisena kirjailijana? No en varsinaisesti. Kyllä mulla kumminkin ykkösprojekti on se, että mä kirjoitan kirjaa, jonka ääressä ihminen viihtyy. Mutta jos mä pystyn siinä samalla, siis dekkari on hyvä väline kuvata yhteiskuntaa, koska niitä luetaan paljon, mutta se ei ole kumminkaan semmoinen väline, että mä osoittaisin sormella tai epäkohtia ja alleviivaisin niitä, vaan kyllä se pitää tulla siinä tarinassa, niin kuin mulla yleensä tulee ne epäkohdat. Että sillä tavalla ne on yhteiskunnallisia romaaneja. Ja kyllähän kun ajattelee, että poliisin työ, niin sehän on tärkeä osa yhteiskuntaa. Samaten rikollisuus siinä muodossa, missä mä kirjoitan, mulla nyt ei ole mitään mafiatappeluita, eikä ne Tampereen kokoisen kaupunkiin sopiska. Että yleensä ne on semmoisia yhteiskunnan syrjäytyneitä tai jollakin tavalla sivuun joutuneita
niin siinä sekin on niin keskeinen osa sitä yhteiskuntaa, että jos mä kirjoitan totuudenmukaisen kirjan tai pyrin kirjoittamaan totuudenmukaisen kirjan Tampereesta ja poliisin työstä täällä, niin väkisin siitä tulee yhteiskunnalle, vaikkei siihen pyrkisikään. Seuraava Koskinen oli tosiaan luvassa huhtikuussa, sen maksaa minkä tilaa, ja mitä kattelin eilen, niin siitä oli yli 400 varausta jo tällä hetkellä Tampereen kirjastoissa. Ja viime viikolla saman päivän sisällä niin mä tein yhdelle mun 90-vuotiaalle kirjaston kotipalveluasiakkaalle varauksen tähän, ja yhden 9-luokkalaisen kanssa mentiin hyllyille etsimään sitten kanssa, hän halusi lukea Koskista. Eli todellakin voi sanoa, että vauvasta vaariin tai mummosta mukulaan niin kun menee nämä Koskiset. Asiakkaat usein pyytää, että semmoista, että onko jotain samanlaista, semmoista kuin Koskiset. Eli mikä tarkoittaa, on jutellut heidän kanssaan, niin se tarkoittaa lähinnä sitä, että ei ole liikaa väkivaltaa ja tosiaan se yhteiskunnallisuus ja semmoinen hyvin semmoinen ymmärtäväinen maailmankatsomus ja semmoinen tietynlainen humaanisuus ehkä. Millainen on sun maailmankatsomuksesi, mitä sä haluat Koskisen kautta välittää? No kyllä siis juuri. Niin kuin sanoit, on sitä humaanisuutta ja välittämistä ja sitä niin kuin pienemmän puolelle asettumista. Ja Koskiselle on hyvin tärkeää se, että hän tietysti ensinnäkin osoittaa sen syyllisyyden ennen kuin se menee sitten syyttäjälle. Kerää se niin paljon todisteita, että se riittää syytteen nostamiseen. Mutta hänellä on myös yhtä tärkeää osoittaa se syyttömyys. Jos on pienikin epäilys, että tämä ei nyt ole syyllinen ja nämä tapahtumat ei ole mennyt niin, niin hän tekee kaikkensa osoittaakseen sen syyttömyyden. Mulla on muutamassa kirjassa se niin kuin hyvin keskeinen teema. Ja esimerkiksi Ajomies-kirjassa hän viimeisen asti niin kuin etsii lopulta sen, mistä se johtuu, ja toteaa, että ei tämä oleko syyllinen. Ja Koskisella on, hän tuntee niin kuin velvollisuudekseen näiden rikoksen uhrien omaisia kohtaa selvittäessä tekijä. Että kun hän on valinnut sen poliisin ammatin, niin hän on myös valinnut sen asian, että hän viimeiseen asti tekee edes jollakin tavalla hyvittääkseen niille uhrien omaisille. Niin sua on nähty tosiaan tuossa sarjassa myös cameo-rooleissa, eli pistäytymässä aina välillä Koskisen kanssa. Ja jossain luin, että oot mietiskellyt, että pääsisikö Koskisen kanssa sitten jossain vaiheessa eläkkeellä samaan saunaan, niin tuleeko tässä sarjassa vielä se, että pääset Koskisen kanssa saunaan? Sitä ei tiedä, kuinka näitä kausia vielä tulee olemaan. Kirjoja kyllä riittää 5 kauteen kevyesti. Ehkä toivottavasti. Toivotaan näin. Kunnon löylyihin. Kyllä. Joo. Hyvä. Kiitos paljon. Joo, kiitos. Kiitos. No niin, eli täällä Pispaan kadulla vastaan käveli myös komisario Koskinen, eli näyttelijä Eero Aho. Yes. Moikka. Moi. Millainen on sun Koskinen verrattuna ehkä kirjailijan Koskiseen? En mä tiedä. mä en toteuta näitä käsikirjoituksia niinkään niitä romaaneja. Että totta kai se niin kuin omalta kohdalta täytyy löytää ne asiat ja itse täytyy miettiä, että miltä ne tuntuu. Että en mä tavallaan miettinyt sitä kirjojen Koskista sen enempää tätä tehdessä. Sä oot vähän niin kuin tullut tunnetuksi tämmöisten pahisten esittäjänä. Onko tämä poliisi nyt niin kuin enemmän täällä hyvän puolella vai meneekö niin kuin samoihin juttuihin kaivelemaan niitä asioita? No totta kai tähän näkee kauheita asioita koko ajan jokaisessa jaksossa, mutta onhan tämä nyt hyvien puolella ja kyllähän tämä yrittää ymmärtää niitä pahan tekijöitäkin, että kyllä tämä aika hyvä ihminen mun mielestä on. Onko Koskinen yhteiskunnallinen? No onhan se. Kyllähän tässäkin on
Meilläkin on tuossa nuorisourkki jossain jaksossa tunnuslukuja ja varastelee ihmisten vaatteita ja takkeja ja kasseja. Eikö se ole Tampereella aika yleinen ongelma tällä hetkellä? Näin mä ymmärtän. Miten mennään poliisin rooliin? Miten mennään Koskisen rooliin sisälle? No Koskisen rooliin mennään sisälle, että varmaan että me ollaan juteltu noiden poliisien kanssa näistä asioista ja mä oon tavannut yhtä semmoista komissaaria, joka kertoo itse tästä työstä, että miltä tuntuu olla rikoskomissaario, että aika syvissä vesissähän siinä mennään, koska ne tapaukset on niin hirvittäviä, että tavallaan siinä on aika iso yhtymäkohti jotenkin näyttelijän työhön samalla lailla, koska ne menee niin henkilökohtaisuuksiin ne asiat, että tuntuu niin pahalta tai niin hyvältä, että siinä on niin kuin, siinä tulee alamäki ja hirveät haippia, että aika mentaalisesti aika raskas työ. Jokinen on puhunut, että hän toivoo, että sitten kun hän jää eläkkeelle jossain vaiheessa, niin mennään Koskisen kanssa saunaa ja istuu ja miettii siellä, niin kysytään sultakin, että tuleeko sarjan aikana, pääseekö Jokinen ja Koskinen samaan saunaan? En mä tiedä, pääseekö Jokinen ja Koskinen samaan saunaan. Katsotaan, toivottavasti. Hyvä. Kiitos. Kiitos.